No niin, saatana. Mikä sun viestimiehen nimi? Miksi te olet tervehtineet, hä? Pitäis tässä vaiheessa koulutusta olla selvä, missä vaiheessa tervehditään ketä? Mitä helvetin peliä tällainen on, jumalauta? Herra rouva yliluutnantti, en minä noita arvomerkkejä osaa. En minä tiedä ketä tervehtiä. Anteeksi hirveesti. Haluut sä vai Mikke Valukkaa? No niin, mutta tässä jää nyt hyvinkin epäselväksi vielä mikä on viestimiehen nimi, saatana. Enkä mä oo mikään säteily, mä oon herra yliluutnantti, jumalauta. Ja tommonen peli loppuu alkuunsa, täällä ei katella tommosta. Jumalauta, jos tää ois oikea armeija eikä mikään viestirykmentti, niin voi jumalauta. No antakaa nyt saatana sen ikkiä, painukaa helvettiin.